Tervetuloa, Jouko, tähän ohjelmaamme. Ja nyt on osat vaihtuneet, nyt et ole sinä haastattelemassa, vaan sinua haastatellaan. Ja miltä tuntuu istua siinä tuolissa? Kiitos vaan. Täytyy kyllä myöntää, että hiukan jännittää, mutta muuten tuntui ihan mukavalta olla täällä. Ja varsinkin tuo tuttu kohtaamispaikan tunnuskin tai kulissi on tuolla takana, niin tuntuu ihan tutulta. Me tahdomme panna se juuri sitä varten ja sinut sitä vastaan. Mitä se on minun tuolini kyllä oikeastaan, mutta mä annan sinulle sen kunnian ja saat istua sitä kulissia vastaan, koska olet nyt vieras ja olet täällä kauemmin kaupungissa ollut. Mä olen uusi tulokas. Että oikeastaan sun pitäisi tuottaa minut tervetulleeksi suuhun, kun olet täällä 7 vuotta jo palvelut, vai kuinka kauan? Joo, 7 vuotta tuli tässä syyskuun puolessa välissä täyteen ja tosiaan tervetuloa vaan Kallo tänne. Kiitos, oikein se oli kaunisti mukava. Sanottu. Mukava on ollut jo tavata aikaisemminkin sinua. Joo, meillä on ollut ihan hyvät keskustelut. Ja nyt tahdomme keskustella teidän seurakuntanne historiasta jonkin verran tässä alussa. Suomalaispiireissä 90 vuotta on aika pitkä aika. Teidän seurakuntanne ei kuitenkaan ole vanhin suomalaisseurakunta luterilaisten piirissä, onko? Ei, tämä Marian seurakunta on oikeastaan kolmanneksi vanhin luterilainen seurakunta täällä Kanadassa. Vanhin on tuolla Saskatchewanissa, New Finlandissa. Sitten tuolla Caprocliffissa on seurakunta, Timoteuksen seurakunta, ja sitten me ollaan kolmantena. Mutta minä entisenä torontolaisena sanoin, että torontolaiset tulivat sitten vähän niin kuin jälkeenpäin tähän. Toronton seurakunta on paljon nuorempi kuin Marian seurakunta. Mutta kun ajattelet tätä seurakunnan historiaa, koska ensimmäiset suomenkieliset hengelliset tilaisuudet sitten täällä aloitettiin teidän historian mukaan? No jo viime vuosisadan lopulla, siinä 1800-luvun aivan loppupuolella, niin silloin Michiganin puolelta kävi täällä Sault Ste. Marissa pastoreita, jotka pitivät Jumalan palveluksia ja sitten mutta säännöllisesti vasta ne alkoivat silloin vuoden 1905 paikkeilla, että siitä vasta seurakunta alkoi toimintansa. Ja suomalaiset tässäkin osoittivat sitä aloiterikkautta, mitä kaikissa muissa toiminnoissa, vaikka silloin, siihen aikaan taisi olla nämä raittiusseurat olla voimakkaampia ehkä kuin seurakunnat. Niin, meidänkin seurakunta on paljon saanut sitä alkulähtöä pelastuksen sankarit raittiusseuralta tässä kaupungissa. Sen tiloissa alettiin kokoontua ja myöskin se raittiusseuran väki oli myöskin siinä alussa seurakuntaa perustamassa. Että sinä toit mukana tämän historiankirjan siirtolaiselämää täältä Sault Ste. Marissa, ja täällä me löydämmekin kuvan tästä teidän ensimmäisestä kirkostanne, ja se näyttää hyvin paljon samanlaiselta tänään. Onko se rakennus muuttunut tai onko sitä laitettu uudestaan? No itse asiassa tosiaan kysymys on osittain samasta rakennuksesta. Tuo kirkko rakennettiin valmistui vuonna 1923, ja se sijaitsi silloin kuurennella karulla, niin kuin pöytäkirjaan oli merkitty. Turkulaisittain sanotaan. Niin, ja sitten, mutta vuonna 1932, kun seurakunta sai ensimmäisen vakituisen pastorinsa, niin tuo kirkko siirrettiin kokonaisena lankkuja pitkin nykyiselle paikalleen siihen Wellington kadun varrelle, ja se kesti noin viikon verran se kirkon siirto. Aikamoinen urakka. Oliko se talkootyönä vai? Talkootyönähän ne miehet sen tekivät, joo. Tämä on tyypillistä. No, nyt teillä tulee olemaan kaikenlaisia erikoisohjelmia tämän juhlavuoden kunniaksi, ja voitko näistä jotain mainita katselijoillemme tässä
yhteydessä. Niin, tosiaan nyt lokakuun 29. päivä tulee kuluneeksi tarkalleen 90 vuotta, kun seurakunta perustettiin. Ja meidän juhlamme ajoittuvat tähän lokakuuhun. Lokakuun 14. päivä on niin kuin sellainen alkajaistapahtuma. Silloin meille tulee kuoro Sudburysta, Octo Vox nimeltään, kun 8 laulajaa siinä kuorossa tulevat esittämään sellaisen suomalaisen kansan messun, Free Callin messu. Ja sitten ovat muutenkin siinä pitävät semmoisen konsertin. Ja sitten viikon kuluttua siitä, eli 24. päivä lauantaina, myöskin lauantaina, meillä on näytelmä Toiveista totta, joka kertoo juuri näistä seurakunnan syntyvaiheista, kuinka vähäisestä alusta ja pienestä on aikanaan lähtenyt liikkeelle tämä meidän seurakunta. Niin sinun muutos, sinun ulkonäöstä, niin ei joudu siitä, että sä tahdot paeta jonkun maskin taakse, vaan se liittyy kai tähän sinun osasi tässä näytelmässä. Niin, minäkin olen tässä mukana tässä näytelmässä ja sen tähden meillä monella on vähän tämä ulkomuoto vähän erilainen kuin on tavallisesti tultu näkemään. Sinä olet siinä pastorin osassa, siis joka oli historiallinen hahmo, joka oli täällä perustamassa tätä seurakuntaa. Joo, kyllä. Kaikki ne henkilöt, jotka siinä ovat, niin ovat olleet aikanaan perustamassa meidän seurakuntaa. Tämä on aivan kuin dokumentti siitä alkuajoista vähän mielikuvituksella niin varustettuna, kun silloin ei ollut televisiokameroita vielä. Niin joo. Ihan tarkkaa tapahtumien kulkua ei tiedetä, mutta Juhani Järvinen on kirjoittanut oikein mielenkiintoisesti ja mukavasti tämän näytelmän siitä, miten kaikki sai alkunsa. No entä sitten, kuinka nämä juhlat jatkuvat? No sitten meillä on pääjuhla on marraskuun 4. ja 5. päivä. Silloin varsinaisesti sitten vietetään oikein niin kuin se päätapahtuma. Ensin meillä on päivällinen tuolla Croatian Hallilla ja siinä on myöskin ohjelmaa ja semmoinen uudenaikainen Tuomas-messu iltahartautena ja sitten juhla Jumalanpalvelus silloin sunnuntai-aamuna. Meidän piispa tulee silloin tänne vieraksi ja muutamia entisiä pastoreita. Pastori Honkakari, joka oli ennen minua täällä ja pastori Kari Valanen, joka oli täällä joskus 60-luvun. Toimivatko he nykyään Suomessa vai missä he nykyään toimivat? Jari on Suomessa ja pastori Valanne on tuolla Etelä-Ontariossa. Että saatte vierailuita tänne myös. Kyllä. Me odotamme näitä jännityksellä näitä tapahtumia ja ehkä sieltä löytyy yksi istuin jostain, että minäkin pääsin sinne niin käymään jossain näissä tilaisuuksissa. Mutta kun sä nyt ajattelet tätä teidän seurakunnan historiaa, niin pystytkö sinä sanomaan, että onko työ muuttunut paljon siitä, mitä se oli alkuaikoina? No kyllä se varmaan paljon on muuttunut, että silloin oikeastaan ihan alkuun, niin Jumalanpalvelukset oli vaan silloin, kun pastoreita sattui tulemaan. Ensimmäinen vakituinen pastori saatiin vasta monen kymmenen vuoden jälkeen. Seurakunta oli jo parikymmentä vuotta ollut olemassa melkein. Mutta pyhäkoulua alettiin pitää välittömästi ja sellaista lasten opetustyötä, se oli keskeistä silloin ja toki se on tietysti tänä päivänäkin hyvin tärkeä. No, tämä on mulle oikein mieluinen asia, koska mä olen ollut pyhäkouluihminen ihan nuoresta saakka ja lasten opettaminen ja nuorten opettaminen, sehän on tärkeintä, mitä me voidaan tehdä hengellisessä työssä. No, kun sä ajattelet taaksepäin ja luet noita pöytäkirjoja, kaikkia historiaa, mitä sä kirjoitin, kuinka oli yleensä maalikkosaarnaajien ja maalikkotyöntekijöiden osuus siinä teidän seurakunnan toiminnassa? Niin seurakuntahan on varsinaisesti kyllä koko sen alkuajan ollut tällaisten maalikkotyöntekijöiden varassa, tai yleensä siis seurakuntalaiset on kantaneet aivan siitä sen vastuun. Jotenkin kun olen lukenut näitä alkuajan vaiheita, niin ihan niin kuin täytyy oikein kunnioituksella ajatella heitä, jotka kaiken raskaan työn ja muun jälkeen niin kuin näkivät sen niin tarpeelliseksi, että tarvitaan omaa seurakuntaa ja tarvitaan sananjulistusta ja tietysti sitä perinnettä, mikä oli ehkä kotonta saatu, miten oli opittu virret laulamaan ja rukoilemaan ja sanaa julistamaan. Että silloin on ollut suuri merkitys silloin ihmisten elämälle, kyllä. Ja ehkä vielä tänä päivänäkin tällä mantereella enemmän maallikkojen osuus hengellisessä työssä on merkittävämpää kuin Suomessa. Mutta siellä myös on herännyt maallikkojen esille vetäminen aika paljon viime aikoina.
esille. Joo, kyllä se on, kyllä Suomessa on meidän kirkon piirissä kanssa se oivallettu vähän kerrassaan, mutta hitaasti kuitenkin. Mutta tällä mantereella tuntuu, että nimenomaan ne seurakuntalaiset kantaa vastuun omasta seurakunnasta, että pastori saa olla siinä niin kuin semmoinen, no vähän niin kuin lauman kaitsija, mutta kuitenkin niin on ilo, että paljon on aktiivisia, jotka ottavat vastuuta eri tehtävistä. Me välillä kuuntelemme laulua ja sitten palaamme tähän haastattelumme. Niin, nyt mä tahtoisin kääntyä tästä teidän seurakuntanne vuosijuhlasta ja kaikesta tästä juhlavuodesta sinun itseesi. Meillä on jonkin verran ollut jo keskustelua keskenään, me olemme tavanneet, olemme vieraille toinen toistamme kodissa ja tuntuu ihan mukavalta olla tässä pienessä kaupungissa, kun meillä on mielestäni hyvät välit. Miten sinä yleensä ajattelet? Tämä nyt on vähän tuommoinen vaikea kysymys näin seurakuntien yhteistoiminnasta. No, minä ajattelen siitä hyvin myönteistä, että ja onhan toki monenlaisia asioita, missä seurakunnat jatkuvasti ovat toimineet ja toimivatkin yhdessä. Tosin tietysti meillä on erilainen lähtökohta ja tausta hiukan. Toki tehtävä on ihan varmasti sama, julistaa evankeliumia Jeesuksesta, Kristuksesta ja koittaa saada se hyvä sanoma hänestä mahdollisimman monen ihmisen kuultavaksi ja omistettavaksi. Toki on monia asioita, joita voidaankin varmaan tehdä yhdessä. Ja tietysti kun me ollaan tämmöinen suomalainen
vaalitaan myöskin tätä suomalaista perinnettä ja kulttuuriakin hiukan, niin onhan meillä asioita, joissa me ollaan mukana myöskin yhdessä. Siis tämä monta kertaa pitää tässä unohtaa pikkuasiat ja siihen, mikä on tärkeä, siihen kiinnittää huomionsa. Ja sitten kun opitaan tuntemaan toinen toisemme henkilönä, niin monta kertaa ne, mitkä olivat pulmia, ne unohtuvat, kun me löydämme toinen toisestamme veljen ja sisaren Kristuksessa. Ja tämä on se, mikä meitä yhdistää. Ja mä toivon, että tämä tulisi jatkumaan, tällainen yhteistyö, koska kuten sanottu, niin olemme saman isän lapsia. Ja jos me taivaaseen pyrimme, niin siellä täytyy sitten pystyä elämään toinen toistemme kanssa. Ja tällainen yhteistyö, jotkut ajattelevat, että meidän pitää luopua jostain periaatteista, mutta mä en ole henkilökohtaisesti kokenut sitä tällaisena. Miten sinä ajattelet tästä? Vaatiiko se jotain luopumista? No en tiedä oikeastaan niin kuin luopumista. Ei varmaankaan, että kyllähän se oma identiteetti täytyy niin kuin meillä olla ja säilyttää myöskin. Mutta tokihan meidän täytyy yrittää ymmärtää toinen toisiamme ja nähdä niin kuin myöskin. Voi olla, että joskus meillä on semmoisia niin kuin väärinkäsityksiäkin, että mitä toinen ajattelee ja mitä toiset ajattelee. Ja niistä johtuu paljon semmoista, että pitäisi olla enemmän semmoista toisen tuntemusta. Nimenomaan. Mutta toki niin yhteistyö minusta kaikkein parhaiten se käy sillä tavalla, että niin kuin tunnustetaan toinen toisemme ja myöskin kunnioitetaan sitä erilaisuuttakin hiukan, mikä meillä on. Joskus siinä on myöskin rikkautta, että nähdään asioissa erilaisia painotuksia ja tärkeyttä, niin kuin Raamatunkin pohjalta. Niin, ja sitten kuten äsken mainitsin jo, että henkilönä kun me tapaamme, niin se usein jo näitä ennakkoluuloja se rikkoo ja särkee. Ja tämä, että me olemme tavanneet toinen toisemme jo mielestäni aika hyvin velinä Kristuksessa, niin se on mielestäni on ollut oikein sellainen positiivinen asia täällä suuhun tulossa. Niin, mutta tuohon vielä voisin sanoa, että mukava oli toivottaa sinut tosiaan tervetulleeksi tänne, nimittäin ensimmäinen henkilö melkein oikein niin kuin muutamien omien seurakuntalaisten jälkeen, jotka me tavattiin, kun tultiin lentokentälle, niin ensimmäinen suulainen, joka me toivotti tervetulleeksi, oli pastori Markku Vuorinen. Ja kun hän Sirpan vaimonsa kanssa tulivat siitä, oli aivat ohi ja näkivät, että me oltiin siinä pihalla, niin he poikkesi, ja oli niin mukava aloittaa heti. Ja meillä oli todella mukavaa aikaa tässä yhdessä. Tässä on sitten jonkin verran jo traditioitakin. Näyttää olevan, joo. Joo. Ja miten sitten sinulla on jo lapset kasvamassa ulos pesästä, nuorimmainen sentään kestää vielä jonkin aikaa. Ja teillä on suuria juhlia tulossa ensi kesänä. Mä olen vähän semmoisia pikkulinnut kertoneet. Miten sä oot kokenut tämän 7 vuotta suussa? Nyt sä oot kehua suulaisia. Tämä on ollut hyvin semmoista mielenkiintoista ja rikasta aikaa. Tosiaan olen oppinut tuntemaan paljon ihmisiä ja elämää täällä ja myöskin ongelmia. Että kyllä ihmisillä on monenlaisia huolia ja kuormia ja taakkoja ja on juurettomuutta ja yksinäisyyttä. On toki paljon hyvää ja sellaista, mutta olen kokenut kyllä sen, että kyllä evankeliumin sanomallakin on täällä oma paikkansa ja se on ollut ennen meitä. Ja varmasti sillä on edelleenkin, että ajattelen, että noita seurakunnista vielä, että ne on alkaneet hyvin pienistä ja ollut muutamat ihmiset niitä hoitamassa. Ja toisia järjestöjä täälläkin on ollut paljon suurempia ja sillä tavalla, mutta monet ovat menneet ja niitä ei enää ole, mutta seurakunnat yhä edelleen toimii. Että kyllä se on, niilläkin on jotain. Siinä se puhuu jo ihan puolestaan, että se on kuitenkin Jumalan seurakunta tässä. Joo. Puhuttiin eilen entispäivänä, kun me tavattiin siitä, että kuinka monta suomalaista tässä kaupungissa on, niin seurakuntien jäsenet muodostavat loppujen lopuksi aika suuren osan näistä kaupungin suomalaisista. Vaikka sitten on tietysti niitä suomalaisia riittää muihinkin seurakuntiin noin, mutta aktiivisuus täällä on verrattuna kotisuomeenkin on suuri seurakunnissa. Kyllä se on joo, kyllä, mutta toki on paljon ihmisiä, jotka varmasti ei vielä oikeastaan kuulu mihinkään. Ja tämänkin ohjelman tarkoitus on nimenomaan heitä herättää, että he lähtisivät etsimään Jumalaa ja
mistä hänet löytää, sieltä missä Jumalan sanaa julistetaan. Ja sitä sinäkin olet pyrkinyt tekemään sun 7 vuoden aikana täällä nimenomaan. No kyllä toki, ja kyllähän se niin on, ettei ihminen elä ainoastaan leivästä, että kyllä se ihminen tarvitsee muutakin ja oikeastaan sen perustuksen. Ja niin kuin tietysti omalla kohdallakin, niin sen on löytänyt ja kokenut, niin kyllä Jumalan sana ja usko Kristukseen ja vapahtajaan, kyllä se antaa sen perustuksen elämälle, että ilman sitä ei oikein niin kuin uskalla taas paljon eläkkää ja katsoa tuonne tulevaisuuteen, mihin tuntuu, että maailma on menossa. Näin on, että se on uskon sana sanoma Kristuksen pelastavasta armosta, joka kantaa ja siihen voi luottaa. Teit, Jouko, hyvin, kun tulit tänne uhriksi tänään, ja mä uskon, että tällä ohjelmalla on hyvä merkitys ja tärkeäkin merkitys ehkä tulevaisuudessa, ja toivotan Jumalan siunasta teidän juhlasuunnitelmiin ja sinulle erikoisesti, joka joudut kantamaan siitä ehkä suurimman vastuun. Joo, kiitoksia vaan, ja minä toivon myös siunausta ja menestystä heijastin ohjelmalle. Kiitos. Kun mietin elämää, usein palaa mieleen ne vuodet monet, jolloin elin vain itselleen. Ei rauhaa hyvää mieltä tuoneet päivät menneet eilisen. Paljon väärin tein, nyt myönnän sen. Taivas kutsui ensi kerran nuoruusvuosinain. Lempeästi kolkutteli syömmen ovellain. Mut tahdoin vähän nauttia, näin huvit riemut edessäin. Myöhemmin mä silloin vastasin. Siivet sai, lailla linnun lensi pois. Mä elin niin kuin milloinkaan ei kuoltava ois. Vai kutsun kuulin syömmessäin, sen tahdoin yhä torjua. Ehtin en silloin vastataan. Uudestaan hän vielä kutsui, pyysi. Sairas vuode, ankara kun otti saalikseen, vaan armon aikaa mulle antoi taivas osaa tarjoten. Silti kurja torjuin rakkauden. Nyt kiitän armoaan, että jaksoi odottaa. Hän seisoi ja tahtoi mun pelastaa. En ymmärrä mä vielä hänen suurta rakkauttansa. Riittää, kun voin olla omansa. Paina ei mua tunnon taakat ristille ne vein. Siellä syttyi uusi sävel Herran kiitoksen. Parhainta on jokaiselle tulla taivas tuntemaan. Kiitos.
Tervetuloa katsomaan Heijastin ohjelmaa tänään. Ja toivomme, että tämä Heijastin, joka on sama kuin peili, heijastaisi jotain Kristuksesta sinun elämäsi, sinun kodissasi. Vieraanani tänään on Asko Kariluoto. Hän toimi aikoinaan täällä Kanadassa, nykyisin viime aikoina Suomessa. Hän on tunnettu saarnaajana, kirjailijana, runoilijana ja laulajana. Hän tulee laulamaan tässä ohjelmassa ja myös sanomaan päätössanat sen jälkeen, kun me olemme haastatelleet häntä. Nyt saammekin kuulla Asko Kariluodon laulavan meille.